Ja tästä ohjelmaa jatkaa Salla Alarautalahti. Kiitos Jana. Arvoisa yleisö, Parkanon ratsastajilla on tänään ilo esitellä teille 3 kilpaurheilulajia. Kouluratsastus, rataesteratsastus ja kenttäratsastus. Parkanon ratsastajilla on ollut edustusratsukoita vuosittain jo kansallisella tasolla näistä kaikissa lajeissa. 4. ratsastusnäytöksenä on harrastevikelysryhmä Vipeltäjien esitys. Ensimmäinen kilpailuurheilulaji, kouluratsastus. Kouluratsastus on arvostelulaji, jossa koulutuomarit arvostelevat ennalta määrätyn kouluohjelman, joissa on erilaisia arvostelukohtia asteikolla 0–10. 10 ollessa parhaimman mahdollisen numeron. Tulokset kouluratsastuksessa ilmoitetaan useimmiten saatuna prosenttiosuutena enimmäispistemäärästä. Tänään saamme nauttia kouluratsastuksesta 6 kouluratsukon katrilliesityksenä. Ensimmäisenä Parkanon ratsastajat esittelee Satu Koiviston. Satu ratsastaa omistamallaan 14-vuotiaalla Suomen hevostan Ruuna Paulan pojalla. Sadulla on takana jo 15 vuotta Parkanon ratsastajien aktiivisen jäsentallin pyörittämistä ja ratsastuksen opettamista. Parkanon ratsastajat kiittää ja toivoo hyvän yhteistyön jatkuvan tulevaisuudessa. Seuraavana esitellään 12-vuotias Matilda Talonen. Omistamallaan 10-vuotiaalla New Forest Ruuna Cinnamon Sinfandenilla. Tämän kansallisen helppo A-tason ponin kanssa on nyt Matilda tehnyt yhteistyötä reilun puoli vuotta. Ja tuloksena onkin sijoituksia ja voittoja seura- ja aluetason koulukilpailusta. Seuraavana esitellään 16-vuotias Minka Alanko. Minka ratsastaa Junkajärven perheen omistamalla 16-vuotiaalla puoliveriruuna Dashilla. Minka on Parkanon ratsastajien aktiivinen junioriedustaja useiden hevosten myötä. Hän on ratsastanut 7 vuoden ajan, joista kisattu on jo 4 vuotta. 4. esitellään Heini Keskinen. Omistamallaan 15-vuotiaalla Suomen hevosruuna Veroiskulla. Tämä ratsukko on kisannut jo kaikissa 3 lajissa. Lisäksi Heini on edustanut useilla muillakin hevosilla ja poneilla Parkanon ratsastajia. Yhteensä ratsastusharrastusta on takana jo 15 vuotta. Seuraavana esitellään vasta 9-vuotias Emmi Koivisto. Omistamallaan 17-vuotiaalla risteytysponi Venlalla. Emmi on ratsastanut lähes koko elämänsä ja kisannut jo kaikissa ratsastuksen lajeissa. Kouluratsastajista viimeisenä esittelyyn tulee Sanna Pihlajaviita. Omistamallaan 15-vuotiaalla puoliveritammalla Citriina. Hevoset ja ratsastus ovat aina olleet kiinteä osa Sannan elämää, tärkeänä ja rakkaana harrastuksena. Katrilliesitys, olkaa hyvä!